En tiennyt, että ihan nuoruusvuosina pelasin maalivahtina vuotta vanhemmissa isoveljen joukkueessa ja sitten omaikäisessä pelasin kärkenä, että siinä vaiheessa en kyllä vielä tiennyt, että musta tulee toppari. Ei, toi on, siis pitäisi ilman muuta tietää. Ei ollut kirka. Pystyisin laulaan biisiä, mutta en tiedä. Kuka se on? Kaija K. Varmaan sun suuri kiitollisuus ja ylpeys, että niin pitkään unelmunut siitä, että sais pelaa Huuhkajissa Suomen maajoukkueessa. Kyllä joka kerta se hetki konkretisoituu siinä, kun saa seistä siinä rivissä ja Suomen maailmanlaulu lähtee soimaan. Että kyllä se on niin kuin paljon erilaisia positiivisia tunnetiloja. Jari Litmanen. Et kyllä mä muistan, että mulla oli Litin pyyhe ja kyllä me seurattiin ylpeänä. Et kyllä se niin kuin, kyllä se varmasti Litti on ollut. En missään nimessä. Kyllä se on kyllä niin kuin suuri kunnioitus jyrkkiä jäisiä rinteitä kohtaan. Joskus nuorena on itse lumilautailu ja ranne murtunut. Et sanotaan näin, että kiitos paljon tarjouksesta, mutta en usko. Pientä huuntelua tuli Timin suunnalta, mutta me oltiin just silloin treeneissä, matkalla treeneihin ja takaisin treeneistä. Seurattiin tuloksia innoissaan ja oltiin tosi onnellisia Pöntön voitosta, mutta ikävä kyllä en päässyt peliä näkemään. Mutta seurasin kyllä netin välityksellä tunnelmia. Kyllä, varmasti taisin olla Maarianhaminan Aventure Golf. Siellä oltiin.